Hyvää iltapäivää, hyvä yleisö. Täällä näyttää Elina lukuun ottamatta kaikki muut kasvot olevan mulle vieraita. Kuitenkin kerron sen, että olen Kai Koskinen ja olen ollut tämän talon kirjoilla päivälleen 13 vuotta. Olen toiminut Tutallani lehtarina, tutkijana, dosenttina ja jäin tuossa runsas 2 vuotta sitten eläkkeelle. Syy, miksi minut on pongattu sitten tähän pitämään tätä juttua, lienee se, että mä oon aika paljon kirjoittanut näitä erilaisia artikkeleita. Noin lähes 40 artikkelia, referee-tason artikkelia kansainvälisissä journaaleissa ja 50 konferenssipaperia joko yksin tai sitten yhdessä muiden kanssa. Ja toinen syy lienee se, että olen myös itse niin sanottu referee monissa lehdissä, eli tämmöinen reviewer, joka sitten, kun te lähetätte niitä artikkeleita tuonne lehdille, niin editor lähettää sitten 2 tai 3 tämmöiselle reviewerille paperin arvioitavaksi, kommentoitavaksi siinä sitten, että onko se sinänsäkin julkaisukelpoinen, vaatiiko se paljon muutoksia, vähän muutoksia, tai onko se sitten hylättävissä. Muistutan kuitenkin, että editor tekee aina sen lopullisen ratkaisun, mutta kuitenkin tämmöisellä reviewerilla näyttää olevan huomattava sananvalta siihen, huomattava ohje siihen, mitä sitten se editor useimmitenkin päättää. No niin, tämä mun juttunen nimi on Saisinko juttuni julkaistuksi, ja periaatteena on se, että tahtoisin kertoa ensin sitä kirjoitusprosessista, paperin sisällöstä ja sitten siitä niistä ongelmista, miksi tämmöistä paperia ei saada julkaistuksi. Ohjeesta poiketen, niin mä kuitenkin halusin käydä tämän jutun läpi siten, että olisi tämmöistä vuorovaikutteisuutta minun välilläni, eikä mä puhun ensin ja sen jälkeen sitten vasta teille sanan voi. Ei niin, vaan aina kun teille tulee jotakin mieleen kysyttävää, niin olkaa hyvä ja kysykää. No niin, no kaikki alkaa tietysti siitä aiheen valinnasta ja kaiken A ja O on se, että tämä uusi tutkimus, jota tekin teette, niin se rakentuu aikaisemmalla tiedolla asiaan liittyvästä tiedosta. Eli teidän tulisi tuntea the state of the art, eli tieteen tilaa kyseisellä alueella, jota te tutkitte. Ja tämä onkin se vaikea kysymys. Tämä on hyvin vaikea kysymys sen takia, että se edellyttää hyvin paljon lukemista erilaisten kirjojen ja lehtien lukemista. Ja se, kun sitten te kirjoitatte sitä juttua, niin se perustuu pääosin kirjallisuustutkimuksen siihen, että te tunnette sen oman alueenne tietämyksen, mitä asiasta jo aikaisemmin tiedetään. Tällaista kirjallisuustutkimusta voidaan toki täydentää esimerkiksi asiantuntijalausunnon ja niin edespäin, mutta mä en muista omalla kohdallani kuitenkaan niin kertaakaan haastatellut ketään asiantuntijaa. Siis tutkimusta kyllä tein sitä, että haastattelin ihmisiä, mutta en koskaan niin kuin asiantuntijoita varsinaisesti, jotka olisivat vihkiytyneet kyseiseen domainiin. Eli kirjallisuustutkimuksen edelleen tulee perustua alkuperäislähteisiin, mutta tämä sitten onkin usein hyvin vaikeaa. Ja tässä voidaan kyllä minun mielestäni lipsua aika paljonkin, mutta niin sanotut keskeiset gurut tulee aina mainita siinä teidän jutussanne. Että ainakin minä kiinnitän hyvin voimakkaasti huomioitani siihen teoriaosuuteen, että siellä ainakin nämä keskeiset ihmiset, jotka ovat niin sanottuja suuria guruja, heidät ainakin mainitaan niissä lehdistä.
Kuitenkin tämä viittaaminen pitää olla hyvin kriittistä. Kriittistä, sillä monet lähteet ovat valitettavasti väärässä. Ja tarkoitan tällä muun muassa sitä, että ei kannata paljon viitata ainakaan omaan maisteripapereihin tai niihin graduun tai omaan diplomityöhön tai johonkin suomalaiseen toiseen tekijään, jossa sitten ulkomaalainen ihminen ei ymmärrä yhtään mitään. Kyllä voi johonkin suomalaiseen tunnettuun tekijäänkin viitata, ja silloin myös siellä referenssilistassa on syytä mainita paitsi sen teoksen suomalainen nimi, niin myös sitten kääntää se itse vaikka kömpelöstikin englanniksi. Englanniksihan ne kuitenkin kirjoitettu suurimmaksi osaksi. Edelleen tämä aiheen valinta, niin se on syytä tehdä harkiten. Eli kannattaa siihen käyttää aikaa, ei kannata hätäillä siinä, että nyt mä tein tästä ja tästä aiheesta sen tutkimuksen, vaan miettikää tarkkaan, mikä on teidän oma suhteenne tähän asiaan, onko se niin kuin koettavissa niin sanottu omaksi asiaksi. Eli tutkija usein pitää tehdä tietynlaisia kompromisseja aiheen niin kuin hyödyllisyyden ja mielenkiinnon välillä. Ja mikä nyt kuitenkin täällä yliopistomaailmassa on, ainakin minä koen sen kovin ongelmalliseksi, on se, että aihetta ei koeta omaksi siitä syystä, että sen on antanut esimies, proffa. Proffa haluaa usein, että hänen laajasta tutkimuksestaan tehdään väitöskirjoja, artikkeleita ja niin edespäin. Ja kuitenkin tutkija Raukka sitten ei tunne sitä aihetta niin kauhean mielenkiintoiseksi ja ajattelee, että tuo ja tuo toinen aihe olisi paljon mielenkiintoisempi kuin minun tai proffan antama. Eli ainakin minä aikanaan olin tilanteessa, jossa proffa sanoi, että minun pitäisi komittoitua, siis osallistua ja lähteä siihen hänen tutkimuksessaan mukaan. Mä olin siinä vähän aikaa, mutta onneksi mä pääsin sitten kiemurtelemaan siitä pois ja lähteä sille omalle alueelle, joka muuten on tietojohtaminen ja projektijohtaminen. Mä olen tehnyt elämässäni 30 vuotta projektihommia, toimitusprojekteja korkean teknologian yrityksissä ja se mä tosiin omakseni ja sitten suurta kiinnostusta siihen ihmisten osaamiseen, kompetenssiin, mikä se on. Ja mä päätin ruveta siitä sitten vähitellen kirjoittamaan. Aiheen valinta on usein vaikea. Se on perin vaikea ja esimerkiksi jos aiheena voisi olla yrityksen kannattavuus. Jossain täällä aikana, kun olin vielä töissä täällä, niin joku opiskelija totesi, että jossain case-harjoituksessa, että yrityksen kannattavuus on heikko. Ratkaisu on se, että parannetaan kannattavuutta. No se on aika yksinkertaista. Ongelma kuitenkin usein syntyy siitä, että kannattavuus perustuu hyvin monenlaisiin muuttujiin, sellaisiin muuttujiin, joita ei lainkaan voida mitata. Sanotaan nyt yrityskulttuuri tai yritysilmapiiri ja monia muita samantyyppisiä, niitä on hyvin vaikea, suorastaan mahdotonta yksiselitteisesti mitata. Eli useat tämmöiset asiaan liittyvät tekijät, muuttujat vaikuttavat asiaan, mutta ne kuitenkin jäävät sitten ilman huomiota. Se on vaikea silloin tutkia yrityksen kannattavuutta. Mutta kun sitä asiaa sitten aletaan vielä rajaamaan tiukasti, niin tilanne kyllä ainakin jossakin mielessä paranee, että
esimerkiksi otetaan yrityksen kokoa, että mä tutkin nyt vaan tämmöisiä keskisuuria tai ihan pieniä yrityksiä, taikka tietynä ajankohtana, taikka sitten mikä yrityksen toimiala on. Otetaan tämmöinen pieni siivu asiasta. Muistan aikanaan yksi kaveri sitten soitti mulle ja sanoi, että Kaitsu, että mitäs tykkäät, jos mä tekisin diplomityöni kansainvälisestä markkinoinnista. Mä sanoin, että joo, mikä siinä, jäin kuuntelemaan sitten, entäs sitten, no kansainvälisestä markkinoinnista. Sehän nyt laaja kuin mikäkin se alue, eli se pitää ottaa siis mahdollisimman tiukka siivu siitä suuresta kokonaisuudesta, mitä sitten lähtee, niin silloin sen hallittavuus on huomattavasti parempi kuin lähtee suuresta aiheesta liikkeelle. Pientä aihetta on helpompi suurentaa kuin suurta aiheita pienentää. Eli keskusteluosassa siinä lopussa sitten discussion osassa, niin siinä on syytä sitten pohtia sen tuloksen luotettavuutta. Tätä tässä nyt olisi pitänyt ottaa esimerkiksi huomioon yrityksen kulttuuri ja muita tämmöisiä tekijöitä, mutta niitä kun ei voitu ottaa mitenkään, niin se niin parantaa silloin ainakin juuri mielessä, että on ainakin tutkija huomannut sen, että tämä hänen tuloksensa, niin se siihen vaikuttaa kyllä sellaisiakin tekijöitä, joita hän ei ole voinut mitata. Eli kaiken kaikkiaan niin on tärkeää rajata sitä tutkimusaluetta ja siitä on sitten syytä myös keskustella ohjaajan kanssa, sikäli mikäli sitten tämmöinen ohjaaja on olemassakaan. Aina kaikkien kohdalla näin ei ole, että ainakin mä lähden siitä, että täällä ihmiset ovat väitöskirjaprosessissa kirjoittavat artikkelta siksi, että saisivat joskus sen tohtorin hatun aikaiseksi. Ja silloin pitää olla se ohjaaja kuitenkin olemassa. Eli on hyvin tärkeää kuitenkin ymmärrä se koko kokonaisuus, mihin tämä pieni tutkimus sitten liittyy, niin kun sen kokonaisuuden ymmärtää, niin se silloin helpottaa sen oman osuuden niin kuin syvällistä ymmärtämistä. Eli niin kuin totesin, niin tutkijan on syytä tuntea aihe omaksi. Niin kuin joku sanoi joskus, että se on kuin pieni lapsi, jota hoivata, joka on mielessä jatkuvasti ja sitä pyrkii sitten ohjaamaan ja parantamaan sitä tilannetta koko ajan. Eli on kysymys kuullut, onko tutkittava aihe sopusoinnussa tutkijan osaamisen kanssa. Eli jos aihe ei ole niin kuin aidon mielenkiinnon kohteena niin, ja hänen kykyjensä mukainen, niin tutkimus saattaa muodostua niin työläksi, että siitä sitten ei tulekaan yhtään mitään. Suuri osa sellaista ihmisistä, jotka lähtee kirkkaasti tekemään väitöskirjaa, niin väsähtää matkan varrella, ei riitä motivaatio, ohjaus on kenties kehnoa, motivaatio ei ole sitä, mitä se ei olisi, aikaa ei ole riittävästi ja niin edespäin. Olisi kiva olla tohtori, mutta ei sitten tuleva yhtään mitään. Eli on hyvin tärkeää se, että tutkija on innostunut siitä omasta aiheesta. Jos tunnette joku teistä, että on esimerkiksi on annettu aihe, proffa on antanut tai joku muu on antanut aiheen, ja ei tässä nyt tule yhtään mitään, en mä pääse mitenkään alkuun tässä edes. Kyllä mä nyt alkuun pääsin, mutta ei tämä suju tämä homma ollenkaan. Niin on syytä keskustella vakavasti ohjaajan kanssa siitä, että kun tämä homma nyt ei vaan kerta kaikkiaan mulla soita, että voisinko tehdä kenties tuosta ja tuosta, joka on mulle paljon rakkaampi aihe. Esimerkiksi oma tausta, oma työkokemus, mahdollinen työkokemus ja tämmöinen ovat usein sellaisia, niin kuin minun kohdallani. Projektia olen tehnyt pitkään, niin projektijohtaminen, project management oli se, mistä mä halusin kirjoittaa juttuja. No sitten tuosta ajankäytöstä.
Semmoinen menestyksekäs kirjoittaminen edellyttää useiden ihmisten kohdalla sitä, että on mahdollista keskittyä pelkästään tähän kirjoittamiseen verraten pitkäksi aikaa. Kuitenkin tällaisessakin talossa, missä me nyt olemme, niin usein tutkija on työsuhteessa, joutuu pitämään luentoja, joutuu tekemään monenlaisia muitakin juttuja kuin sitä, mitä hänen väitöskirjansa tekeminen edellyttäisi. Joillekin se onnistuu hyvin, mutta monille se ei, että on aina pari tuntia aikaa nyt panostunut tuohon väitöskirjaan, niin eihän siinä ehti edes kunnolla istuutua ja miettimään sitä asiaa, että ihmiset, olemme erilaisia. Toisille sopii sellainen pätkissä kirjoittaminen, toiset taas sitten tarvitsevat sellaisen pitkän rauhallisen ajanjakson, jossa sitten vain kirjoittaa ja paneutuu asiaan. Eli niin kuin tuossa tekstissä sanotaan, tunti tai pari kerrallaan kirjoitustyöhön ei sovi kirjoitushankkeisiin ja kaikille tutkijoille, mutta joillekin, olen ymmärtänyt näin, se sopii. Entä sitten se tutkimusdatan keruu, niin se kyllä onnistuu sillä vähitellen työn ohessa, mutta ei se itse asiassa se kirjoitustyö, niin se, ainakin minä koen näin, niin se on usein vaikeaa, jos on vain hetki aika silloin sun tällöin. Se on kuitenkin, niin kuin totesin jo, että se on hyvin henkilökohtainen asia, että ja sit lisäksi myös tämä tutkimuspaperin luonne määrittää, minkälainen ajankäyttö on sitten sopiva artikkelin kirjoittamiseksi. Puhutaan niin sanotusta prosessikirjoittamisesta. Eli teksti ei varmasti valmistu kertaheitolla. Eli nyt mä kirjoitan tuossa otsikon ja sitten johdannon ja sitten teoriaosuuden. Tulipa sitä rataakin kerätty ja kaikki on valmista sen siljen tien. Ei se näin. Paperi saa sen lopullisen muotonsa pikkuhiljaa vähitellen. Ja tekstin tämmöinen selkeys ja tarkkuus paranevat ja ristiriidattomuus vähenee kirjoitusprosessin aikana. Tyypillistä on se, että tekstiä ei kirjoiteta suoraviivaisesti alusta loppuun, vaan sieltä ainakin minä kirjoitan, tiedän, että monet muut tutkijat myöskin ovat tehneet näin, että joku aihe sieltä välistä, niin se kirjoitetaan, siitä luetaan paljon ja se kirjoitetaan uudelleen ja uudelleen. Taas hyvä tai sitten johonkin toiseen ja tästä ja tästä ja tästä. Kauanko tämmöisen paperin kirjoittaminen kestää? Sitä on minulla kysytty usein. Sanoisin näin, että hyvän paperin tekeminen kestää 1,5 vuotta. Kuitenkin ei se tarkoita sitä, että 1,5 vuotta yhtä mittaa kirjoitetaan ja luetaan, vaan siinä on myös, niin kuin mulla on ollut tapana, aina kirjoittaa ainakin 2 tai 3 aihetta yhtä aikaa. Mutta niitä kaikkia siinä sitten mietitään samanaikaisesti ja kyllä se semmoinen 1,5, joku sanoo, että kuukaudessa mä ton repäsin tuossa noin. Usein se on sitten sellainen, että lopputuloksena on reject. Eli sen kyllä review kyllä huomaa sitten, että tässä on nyt hosuttu kamalasti. Hosuttuja papereita tulee mullakin, sanotaan, 1/4 kuitenkin paperista huomaa heti, että tämä kirjoittaja ei ole malttanut tehdä tätä asiaa kunnollisesti loppuun saakka, vaan hän on halunnut saada sen pois käsistään ja kyllä se reviewer siellä sitten huomaa, että mitä tässä pitäisi vielä tehdä. Eli tekstin tarkkuus ja selkeys paranevat ja ristiriidattomuus vähenee koko kirjoitusprosessin ajan. Eli tekstiä ei kirjoiteta alusta loppuun yhtä soittoon, vaan se muodostuu vähitellen siellä. Siellä on heikkouksia ja niitä parannellaan ja hiotaan ja uudelleen ja luetaan hyvin, hyvin paljon koko ajan. Eli kun nyt on sitten löytynyt se oma rakas aihe, mistä mä nyt kerta kaikkiaan haluan kirjoittaa, niin siitä pitäisi sitten olla sellainen alustava näkemys siitä, mistä osista tämä paperi niin kuin koostuu.
Hyvä tapa on minusta se, että kirjoittaa niin sanotun alustavan sisällysluettelo. Mistä osista tämä homma nyt koostuu? Sinun alustava sisällys, mistä eri kappaleista, mitä tällaisia funktioita ja erilaisia ja käsitteitä tässä asiassa tulee nyt sitten käsitellä. Eli myöskin se, että kun sitten sitä alitajuisesti usein miettii, illalla tulee mietittyä sitä asiaa ja juolahtaa joku asia mieleen, niin kannattaa kirjoittaa heti ylös se, mitä tuli mieleen aiheesta. Muuten se unohtuu hyvin helposti. Kannattaa olla aina kynä ja paperia sen verran käsillä tai tietokoneella lähellä, että voi kirjoittaa sen ylös sen asian. Eli ennen datan keruuta on syytä kirjoittaa niin sanottu alustava versio tästä tekstistä. Usein on tällaisia, että mulla olisi tässä tämmöinen data, mistä mä saisin teoriaan. Se on enemmänkin huuli kylläkin, mutta näin se ei, alustava ei lopullinen missään, mutta alustava teksti siitä, mistä tämä koostuu, tämä mun paperini. Nimittäin just lähtee siitä, että ensin kerätään dataa, ja sitten ruvetaan vasta kirjoittamaan. Käy helposti näin, että kirjoitusvaiheessa huomataan, että datasta puuttuu se ja se olisi pitänyt sitä ja sitäkin kysyä. Ja usein tämä jälkikäteen datan keruu on mahdotonta. Ainakin se on vaikeaa. Eli aluksi kirjoitetaan semmoinen, ei mitenkään tarkka teksti, vaan semmoinen drafti tästä hommasta. Ja sen jälkeen tiedetään jo, mitä me kyselen tuolta asiakkaalta tai tutkimuskohteelta, organisaatiosta, mikä se sitten onkaan, silloin tulee kerättyä sitä dataa, mitä halutaan. Usein dataa myös sisältää sellaista dataa, mitä sitten ei tekstissä varsinaisesti tarvitakaan, mutta kuitenkin se on vaikea tilanne, että datasta puuttuu se tieto, mitä olisi tarvittu, kun sitten tekstin kirjoittamisessa ruvetaan kirjoittamaan. Eli prosessikirjoittamisen etuna on se, että tutkija ei ole pakotettu kaiken kirjoittamaan niin kuin heti lopullista tekstiä, vaan se muodostuu prosessina pikkuhiljaa, vähitellen, step by step. No, erityisen hyvä tämmöinen prosessikirjoittamistyyli on silloin, kun artikkelia esimerkiksi kirjoittaa useampi kuin useampi henkilö. Eli vuorovaikutus eri tutkijoiden välillä mahdollistuu, paranee. Eli tätä samaa tekstiä sitten kierrätetään eri tutkijoiden kesken, mutta kuitenkin yleensä niin sanottu pääkirjoittaja, jonka nimi on ensimmäisenä siinä paperissa sitten, niin vastaa sitä kokonaisuudesta. Mutta näin olen todennut kuitenkin, että tässäkin talossa on paljon sellaisia, että nimiä on iso rimpsu siellä yläreunassa, mutta vain harva sitten kirjoittaa. Usein proffat esimerkiksi on sellaiset, että he haluavat nimensä siihen paperiin, vaikka ei kirjoita sanakaan. Se on valitettava totuus. Näin ei pitäisi olla. No niin. Entäs tästä kirjoitusprosessista, mitäs mieltä nyt tässä ollaan sitten? Mitä ongelmia, onko kysymyksiä? Kuinka moni yleensä on kirjoittamassa jotakin jo käsi ylös? Kuinka monella on sellainen aihe, jonka joku esimies on antanut yleensäkin, vai jos se sujuu tai ei? Kuinka monella esimies on antanut sen aiheen? Ei kenelläkään. No se on. Tai sitten joku muu pakottanut, vaikka aviopuoliso. No niin, lähtekää nyt kuitenkin siitä, että se on vaikeaa sen takia, että pitää lukea niin paljon. Siinä pitää olla aikaa, kärsivällisyyttä. Kärsivyys hyvin paljon. Ja se, että se teksti ei mitenkään valmistu kertaheitolla, vaan sitä pitää hioa uudelleen ja uudelleen. Siihen pitää käyttää aikaa. No mistä sitten tämmöinen artikkeli
yleensä koostuu. Tyypillisesti ensin aluksi se on se abstract, eli tiivistelmä siinä. Sen jälkeen on johdantoluku, teoriaosuus, metodologiaosuus, tulokset ja sitten keskustelu ja johtopäätökset. Se on se tyypillinen. Jos kirjoittaa tämmöisen konseptuaalisen paperin, jossa ei ole siis tämmöistä empiiristä osuutta lainkaan, niin silloin ei välttämättä tarvitse mitään metodologiaosuutta kirjoittaa lainkaan. Mä oon kirjoittanut suurimman osan papereista ihan konseptuaalisia papereita, eli ainakin ne, mitä mä yksin olen kirjoittanut, ne on kaikki ollut sellaisia, että mä kirjoitan käsiteanalyysin. No niin, jos lähdetään kuitenkin sitä alusta, koska abstraktia ei kuitenkaan kirjoiteta ensimmäinen, vaikka se ensimmäisenä siinä otsikkojen jälkeen onkin, niin kuitenkin abstrakti on siinä paperissa näkyy alussa. Paperin alussa on niin sanottu tiivistelmä, eli abstrakti, joka sisältää tiivistetyssä ja helposti luettavissa muodossa informaatio koskien ainakin nuo, mitä tuossa seuraavaksi sanotaan. Elikkä tämä on tosi hyvä ohje, nimittäin mä ainakin kiinnitän siihen huomiota, että nämä löytyy, usein sieltä löytyy paljon muutakin ja lehti edellyttää, että kirjoitetaan paljon muutakin. Mutta nuo on kuitenkin ne asiat, joita mun mielestä niin abstraktissa, tavanomaisessa abstraktissa tulisi olla. Eli kerrotaan se tutkimuksen tausta, eli se nykykäytön, kuinka organisaatiossa tämän ja tämän viestinnän suhteen toimitaan tänä päivänä. Organisaatiossa viestintä, tieto kulkee näin ja näin. Sen jälkeen sitten todetaan siitä, että mitä ongelmia tässä nykyisessä käytännössä on. Ensin se, mikä on se käytäntö. Sen jälkeen, mitä ongelmaa tutkija näkee tässä nykykäytännössä olevan. Seuraavaksi siinä pitää olla sitten se ongelman ratkaisu. Mikä on se ratkaisu siihen ongelmaan, että viestintä ei toimi kunnolla yrityksessä. Ja sen jälkeen sitten vielä johtopäätös, eli kuinka ratkaisu vaikuttaa yrityksen nykykäytäntöön. Eli pääpaino on tutkimusongelman ja pääjohtopäätöksen kuvauksessa. Eli tutkimus siis tuo toinen, mikä se ongelma ja sitten mikä se johtopäätös. Se tulee näkyä selkeästi siinä tekstissä, jotta lukija kiinnostuu ja ainakin reviewer kiinnostuu tästä aiheesta. Lehdet kuitenkin antavat, kannattaa ottaa näitä näytökappaleita netin välityksellä, niin lehtien antamissa kirjoitusohjeissa kerrotaan, kuinka pitkä tiivistelmä tulee tai voi olla. Esimerkiksi usein on tämmöinen kuin 200 sanaa, on lyhyempikin 100 sanaa, mutta sitten vaaditaan paljon pitempiäkin. Ne pitää tutustua etukäteen, mikä lehteen tätä nyt tähtään ja mikä on ne vaatimukset kyseisellä lehdellä. No esimerkiksi tuo nykykäytäntö. Tämä on mun omista paperista. Organizations must deal with various projects which have wide range and long-term impacts within them. Eli tämä on se nykykäytäntö. Organisaatiot tekevät erilaisia projekteja, joilla on sitten tämmöiset laajakantoiset ja pitkäkestoiset vaikutukset näihin yrityksiin. Se on se nykyinen käytäntö. No mikä sitten se nykykäytäntöön liittyvä ongelma? But however, normative project management on a project-by-project basis is inadequate for most projects and most organizations. Eli tämmöinen normatiivinen, semmoinen tavanomainen, mitä sanotaan projektioppaissa, projektikirjoittamisoppaissa, niin se normatiivinen käytäntö ei kuitenkaan ole riittävä tai on riittämätön useimmissa organisaatioissa. Se on se ongelma, siihen nykykäytäntöön liittyvä ongelma. Sitten ratkaisuna on se, että tämmöinen organisaatio, niin se on tämmöinen itse reflektoiva tässä tiedon tuottamisessa ja esimerkiksi niin sanottu käsite kuin prosessiajattelu antaa uuden tai voi ratkaista tämän kyseisen ongelman. Tämä on siis se ongelman ratkaisu. Se oli se ensisijainen käytäntö, mikä on siinä käytännössä nykyisessä käytössä oleva ongelma ja mikä on siihen se ratkaisu siihen kyseiseen ongelmaan. Ja sitten lopuksi tämä johtopäätös, että tässä konseptuaalisessa paperissa tai tämä paperi antaa tämmöisen niin kuin analyysi kuinka
tämmöinen tieto ja pätevyys interaktiivisesti vaikuttaa tähän hommaan, josta syystä sitten tämä ongelma on parannettava. Sitten tilanne on kuitenkin parannettava siihen ongelmaan poistettavissa. Ja kokonaisuudessa niin se abstrakti on sitten tuon näköinen. Eli kaikessa lyhykäisyydessä niin nuo neljä asiat. Nykykäytäntö, ongelma nykykäytännössä, ratkaisuongelmaan ja johtopäätös sitten siitä, kuinka tämä ongelman ratkaisu vaikuttaa siihen organisaation nykykäytäntöön. Mutta niin kuin sanoin, niin tämä on se vähimmäisvaatimus, minkä minä ainakin näen, tulisi olla abstraktissa. Sen lisäksi siellä saa olla ja voi olla paljon muutakin, mutta nämä siellä ainakin pitäisi löytyä. Useimmissa paperissa on näin. Hyvin paljon on sellaista, tutkija kirjoittaa ihan mitä nyt sattuu, että siinä ei ole, siitä ei löydy näitä asioita siitä abstraktista ja ei edes yhtäkään asiaa, mitä tässä mainitaan, niin se on sellainen puute, että siinä nyt jo melkein Ryjuo sanoi sitten, jolloin hän hylkää sitä, niin että tarvitaan major modifications, eli suuria muutoksia. Sitten on tämmöinen strukturoitu tiivistelmä Emerald Companyn lehdissä, niin siellä pyritään jakamaan tämä abstrakti tällä tavoin, että ensin tarkoitus. Mikä on tämän kyseisen artikkelin tarkoitus? Sen jälkeen pitää kirjoittaa tämä metodologia tai mikä on se lähestymistapa, jolla on tähän juttuun sitten lähdetään. Ja sitten tämmöinen alkuperäisyys. Onko tässä jotakin uutta? Niin kuin sanoin että alussa heti, että kaikki uusi tutkimus perustuu jo olemassa olevaan tutkimukseen. Tai vähintäänkin se, että vaikka tulos olisi sama kuin aikaisemmassa tutkimuksessa, niin metodi on ollut eri. Eli eri tavalla on päässyt samaan tulokseen. Eli se vahvistaa vain sitä olemassa olevaa käsitystä jostakin asiasta. No sitten käytännön niin kuin vaikutukset, mitä tämä nyt sitten vaikuttaa käytäntöön, sanotaan kuin yrityselämään tai mikä sitten se onkin se teidän alueenne. Ja sitten nämä avainsanat, avainsanat pitää olla noissa muissakin abstrakteissa totta kai. Ja useat lehdet myös antavat tämmöisiä keywordsia, tämmöisiä avainsanoja, jotka siinä pitää olla. Koska pitää olla, tai kaksi tai kolme sellaista kiivöisiä, mitkä pitää olla, plus sen jälkeen siis saa laittaa niitä omia kiivöisiä. Ja näin siksi, että lehti tietää sitten antaa tietylle reviewerille tämä lehde, kun siellä on tietyt alueet annettu kiivöisiä. Tämä ja tämä, siellä se Derek Walker Australiassa, niin hän on tämän alan spesiaalisti, niin lähetetään hänelle arvioitavaksi tämä paperi. No niin, tämän abstraktin jälkeen tulee sitten aina tämä johdanto. Ja tässä johdantoluvussa introductionissa niin tutkija sitten kuvaa tutkimuksen taustaa semmoisella hyvin selkeäkielisellä, simpelillä tavalla, jota jokainenkin voi ymmärtää. Mikä on sitten se tutkimusongelma, mikä sitten tässä tutkimuksessa on. Mikä on tutkimuksen tavoite ja tutkimuksen metodologia? Näitä asioita kuvataan johdantoluvussa. Eli tämä johdantoluku, introduction section, niin toimii tämmöisenä tietynlaisena tiekarttana koko paperille. Mitä tässä? Ja tämä pitää sitten kirjoittaa sillä tavalla, että lukija haluaa lukea tämän jutun kokonaan. Eli useat artikkelit, tästäkin on tehty laajaa tutkimusta, niin jäävät joku heti siihen abstraktiin, ei kiinnosta, ei tässä sanota mitään.
No sitten vielä luetaan johdanto-osuuskin, ja jos se, ei sekään sitä enää luonut lisää kiinnostusta, jätetään koko paperi siihen. Siis lehdillehän on tärkeää se, että he saavat sellaisia papereita, joita lukijat ovat kiinnostuneita. Lukijat lukevat ja lukijat tilavat näitä lehtiä, ja lehti saa siitä rahaa. Ja mikä tärkeää sitten? Johdanto ei kuvaa sitä, mitä on tehty, vaan sitä, mitä tehdään. Lukemattomissa paperissa, joita minullakin on tullut niin kuin referee-prosessiin, niin siinä jo johdantoluvussa, niin tässä paperissa on saatu tämmöinen ja tämmöinen tulos, ja näin on tehty tässä ja tässä. Ei ne kuulu sinne johdanto-osaan. Ei kerta vaikka, vaan siinä kerrotaan, mitä tullaan tekemään. No, osa siis on tutkimuksen taustakuvalla kerrotaan lukijalle yleisesti siitä aiheesta, mitä esimerkiksi tiedetään asiasta ja niin edespäin. Ja sen pitää olla hyvin tämmöistä selkeää ja yksinkertaista, että tavallinenkin Matti Meikäläinen sitten ymmärtää, mistä tässä nyt oikeastaan onkaan sitten kysymys. Ja sitten pitää kuvata myöskin sitä, että mikä merkitys tällä mun hienolla jutulla tässä nyt oikeastaan on. Niin tieteellisesti kuin myös käytännöllisesti. Kuvataan, ainakin ollaan kovasti uskossa siihen, että kun tämä tutkimus nyt tässä, mikä selostetaan seuraavaksi, niin on tehty, niin sillä on teoriaa parantavaa vaikutus, ja silloin käytännössä vaikutus, että organisaatio toimii entistä paremmin. Eli tutkija täytyy saada niin lukija vakuutumisen siitä, että tutkimuksella annetut tavoitteet on tärkeää saavuttaa. No niin. Keskeinen, hyvin keskeinen asia, jossa johdanto-osassa on tutkimus ongelman formulointi. Eli tutkimusongelman kunnollinen tämmöinen määrittäminen on kuitenkin usein hyvin vaikea. Tähän kompastuu hyvin monet tutkijat. He kirjoittavat kyllä hyvin yleisellä tasolla kaiken näköistä jotakin, joka liittyy siihen, mutta tämä problem formulation, jota termiä minä käytän, niin on avutonta. Kiinnittäkää siihen, jos tutkija ei kykene kuvaamaan tarkasti sitä, mikä se ongelma tässä jutussa nyt on. Tarkoittaa sitä, että tutkija oikein itsekään ymmärrä sitä, mitä hän lähtee tutkimaan. Hänellä pitää kirkkaasti olla mielessä se, mikä on se ongelma tässä tilanteessa nyt ja minkä ongelman hän pyrkii ratkaisemaan. Tutkijan pitää myös erottaa oireet ja seurata. Tuossa on noin esimerkki, että esimerkiksi jos henkilöllä on kuume, että todellinen ongelma ei suinkaan ole kuume, vaan infektio. Ja kun kuume halutaan poistaa, niin on löydettävä infektiolle hoitomenetelmä. Eli usein tutkijat näissä papereissa niin sekoittaa nämä eri asiat. He lähtevät siitä tuloksesta eikä siitä alkuperäisestä syystä, mitä pitäisi niin kuin hoitaa. Tutkimuskysymys, eli kun te olette formuloineet sen tutkimusongelman riittävän tarkasti, niin sen jälkeen te kirjoitatte selkeästi tutkimuskysymyksen. Kysymyksiä voi totta kai olla usein montakin, mutta yksikin tavallisesti riittää. Ja siihen samaan tutkimuskysymykseen sitten vastataan siellä lopussa, siellä keskustelun johtopäätösosassa. Eli siellä on syytä kerrata se, uudelleen kirjoittaa se tutkimuskysymys. Tutkimuksen tavoitteena oli vastata tutkimuskysymykseen, joka kuuluu näin ja näin, ja sitten kerrota se, mikä se tulos on. Mikä on vastaus siihen kysymykseen. Enemmän kuin puolissa papereissa, 3/4 papereissa puuttuu kunnollinen problem formulation ja tutkimuskysymys. Mä en hylkää sitä paperia sen takia, että nämä puuttuu, jos se muuten on fiksu paperi. Niin, vaan mä pyydän, että nämä kirjoitetaan. Ja usein se ei ole minor review tai revision, vaan se on hyvin vakava. Se on niin kuin major revision
tyyppinen ongelma. Se vaatii kunnollista selkeää semmoista, mikä on ongelma ja mikä on sitten tutkimuskysymys. Jos tutkimuksella on enemmän kuin yksi tavoite, mikä on aika tavallista, mutta yksikin riittää, niin sitten on kerrottava se tavoitteiden hierarkia, mikä on se ykköstavoite, mikä on toinen tavoite, mikä on kolmas tavoite ja niin edespäin. Eli mikä on tutkimuksen päätavoite ja mitkä ovat sitten niin kuin alatavoitteita. Kuitenkaan tutkimuksen tekeminen ei sinänsä voi olla tutkimus, niin kuin diplomityötä tarkastus sen aikanaan oli, että tämän diplomityön tavoitteena on tutkia. Tavoite oli, tehtiin tutkimusta, ei mitään johtopäätössä, ei mitään tuloksia saatu, mutta tutkimus, tavoite kyllä täyttyi sen takia, kun tavoitteena oli vain tutkia. Ei näin voi. Eli ei ole tarkoittanut melkeistään kertoa, että tavoitteena on tutkijo-ongelmaa. No niin, tutkimuksen päätavoitteena on kuitenkin aina minun mielestäni vastata tutkimuskysymykseen. Esimerkiksi se, mikä on punatukkaisten naisten rooli Suomen bruttokansantuotteen muodostuksessa. Tämä on selkeä kysymys. Ja tähän sitten on tehty tutkimusta, mikä se osuus sitten on ja kerrotaan sitten siellä johtopäätösosuuksissa, että punatukkaisten naisten rooli Suomen bruttokansantuotteen muodostuksessa on suurempi kuin heidän osuutensa naisväestössä. Tavoitteena voi yksin olla myös analysoida sellaista jotakin tiettyä ilmiötä tai saavuttaa empiirisen tutkimuksen avulla uutta tietoa kyseisestä kysymyksestä. Sekin voi olla yksi tavoite. Ja tutkimuksen tavoite voi olla esittää todenta tutkimuskohdalle koskeva hypoteesi. Esimerkiksi kehittää menetelmä, ne jotka ovat tutalaisia ainakin tietää tämän konstruktiivisen tutkimusotteen, ja sitä nyt yleensä käytetään tutalla hyvin paljon, niin se tehdään tämmöinen tietty metodi, malli, jonka avulla joku ilmiö selitetään. No niin, tutkijan on siis selkeästi kuvattava se, mitä tutkitaan ja mitä ei tutkita. Siis se on tärkeää myöskin rajata, fokusoida sillä, että kerrotaan niitä alueita, jotka läheisesti liittyvät kuitenkin ilmiöön, mutta joita nyt tässä kyseisessä paperissa ei käsitellä. Eli tutkijan täytyy kertoa se, että mikä on tutkimuksen erityinen fokus, eli kaikkein tärkeintä. Vähemmän tutkimusfokus tulee myös perustella, miksi se on sitten niin hyvin tärkeä. Eli mitään ilmiötä liittyvä osa ei saa jättää pois ilman perustelua. Mulla oli yksi väitöskirja tarkastuksessa, mä olin siinä vastaväittäjänäkin siinä jutussa, niin siinä oli hyvin paljon sitten tällaisia, että tähän tutkimukseen ei liity, siinä onkin kymmeniä, ei kymmeniä, mutta ainakin 20, eli sitten mä olin sitten ihmettä, mitä tässä se loppujen jää käteen, mutta kyllä siinä jäi selkeä kokonaisuus käteen. Siinä kerrottiin hyvin tarkasti, että tätä ei tutkita myös sellaisia alueita, mitä minun mielestäni olisi pitänyt tutkia, mutta siinä oli kuitenkin todettu, että tässä nyt ei käsitellä tätä ja se olisi tyydyttävä tähän, että koska siellä oli kuitenkin sinne selkeä kokonaisuus, jota sitten tutkija tutki ja josta hän sitten väitöskirjan väsäsi. Siinä johdanto-osan lopussa niin on sitten myös syytä kuvata se tutkimuksen rakenne, miten seuraa tästä sitten eteenpäin. Eli kerrotaan lyhyesti, mistä osista tämä artikkeli rakentuu, ei ainoastaan otsikkoa, vaan lausella tai parilla ehkä, että mitä tässä se tulevissa osioissa sitten kerrotaan. On myös huomattava se, että kun sanotaan nyt esimerkiksi, haluatte kirjoittaa projektimanagementista, niin aivan selvää, että jos te lähetätte sen projektilehteen, siellä ei tarvitse olla selitystä siitä, mitä on projektimanagement. Mutta jos te lähetetään tietojohtamista ja käsittelyä lehteen, niin siellä kaikki lukijat eivät suinkaan tiedä, mitä on projektijohtaminen. Silloin siellä pitää olla myös osio siitä, joka kertoo tästä kontekstista. No niin, tämä on johdanto. Onko kysyttävää? Kaikilla on ihan selvää näkyy tämä homma.
No kuinka moni on yhtään paperia saanut vielä läpi lehteen? No niin, siellä on jo. Teetkö yksin vai yhdessä? Se ei yhteen jatko-opintokurssiin, mistä vähän yhdessä tehtiin. Aha, selvä. No niin, sitten tullaan tähän hyvin, hyvin vaikeaan osuuteen, eli teoria. Eli puhutaan literature review, tai se kirjallisuuskatsasta, mikä se sitten onkaan nimellä. Niin se vaatii hyvin paljon työtä, lukemista, kirjoittamista, ja se on minun mielestäni, ainakin minä koen sen, hyvin vaativa osio. Ja tämä osio sitten jaetaan pää- ja alaotsikoihin. Pää- ja alaotsikoihin. Ja muistakaa sitten, että niiden eri sektioiden pituus, niin mielellään se ei saa kovin pitkä olla. Näkee sellaisenkin, että joku osio on kahden sivun mittainen. Se on puuduttava luettava. Se tulee pystyä pilkkomaan pienempiin osiin alaotsikoilla. Ja eri tämmöiset osiot sitten usein päätetään tämmöisiin propositioihin, ehdotuksiin tai hypoteeseihin, joka sitten empiirisellä aineistolla tilastollisesti testataan. Ja näiden propositioiden ja hypoteesien, niiden on noustava nimenomaan siitä yllä olevasta tekstistä. Ne tulee perustua siihen yllä olevaan tekstiin, eikä mitään ihan niin kuin usein on. Ne tehdään joku propositio, se on uusi väite jostakin asiasta vaan, mutta se ei liity mitenkään siihen edellä olevaan tekstiin. Se on hyvin tavallinen virhe ainakin sellaisten tutkijoiden paperissa, jotka näkee jo päältä siitä, että tämä on aloitteleva tutkija. Niiden on noustavaa edellä olevassa tekstiä, jotka todennetaan tai sitten hylätään keskustelu- ja johtopäätösosassa. Annetaan, että propositio, että se on nyt tämmöinen ehdotelma, että tämän ja tämän perusteella asia on näin ja näin ja näin. Ja siellä sitten johtopäätösosassa todetaan, että tutkimuksen perusteella asia on todellakin näin tai se ei olekaan näin. Ja perusteella, miksi se ei ole näin. Eli on ehdottoman tärkeää myös, että lähteet mainitaan tämmöisten yleisten väitteiden yhteydessä. Ainakin aloittelevat tutkijat niin kirjoittaa helposti sitä, että sanotaan, että esimerkiksi henkilön kompetenssi perustuu tästä ja tästä. Ei se, kyllä se pitää olla se, että se on jossakin aikaisemmassa kirjallisuudessa sanottu. Kuru on sanonut, että se on näin ja näin, tai toinen kuru on sanonut, että se on noin ja noin. Siihen pitää löytää nämä referenssit. Siihen pitää löytää ehdottomasti kunnolliset referenssit. Ei ne voi olla teidän omia aikasanoja. Näin yleiset asiat. Näin kertakaikkisen yleiset asiat. No tämmöinen osio sitten, niin kuin totesin jo, niin se jakaantuu pää- ja alaotsikoihin. Ja ne päättyvät sitten näihin ehdotuksiin. On ehdottoman tärkeää, että lähteet mainitaan näiden yleisten väitteiden. Sellaiset hyvin tunnettuja väitteitä, mitä te olette oppitunneille kuulleet, missä lehtorit ja proffat ovat puhuneet. Nyt ottaa joku pastilin välillä. No niin, tämä on teoriaosuus, mutta minä koostan sen, että siihen on syytä. Tulen toteamaan tuossa lopussa, kun katson vähän sitä, miksi papereita ei hyväksytä, niin yleisin hylkäämisen syy on se, että paperissa ei ole kunnollista teoriaosuutta. Se on kaikkein yleisin, se ei ole vain minun, vaan se on hyvin yleisesti kaikilla refereillä on se, että teoriaosuus on heikko. No kuitenkin ne tieteellisen tutkimuksen kulmakivenä on se, että kun tutkimus toistetaan, saadaan tulokseksi samanlainen tulos. Eli jos tulos ei ole toistettava, tulos ei ole myöskään tieteellinen. Ei voi sanoa, että kyllä se yhden kerran se näytti näin, mutta en mä nyt saa sitä toista kertaa sitä samaa tulosta aikaiseksi, niin se ei riitä. Se ei ole silloin tieteellinen, jolle sitä pystytään toistamaan sitä samalla metodeilla saada samanlaista tulosta. Eli yksityiskohtainen kuvaus tutkimusprosessi helpottaa lukijaa ymmärtämään, kuinka tutkimus on tehty.
Suomen Akatemian yksi johtavassa asemassa oleva henkilö joskus sanoi, että suomalaiset ovat tunnettuja siitä, että he kertovat heikosti tämän metodologian, kuinka se tutkimus on, se empiirinen tutkimus on tehty. Se on hyvin ylimalkaista ja mä olen aina olettanut se, että se johtuu kenties siitä, että kieliongelmasta, että ei osata oikein. Mutta katsokaa malleja hyvistä paperista, kuinka ne on tehty. Esimerkiksi käytetään tässä kysymyspatterista, joka on kysely tai haastattelu, niin haastattelu instrumentin, niin pitää kertoa, että kuinka vastaajat valittiin, mikä on se kriteeri, millä sitten nämä haastateltavat valittiin. Ja minkälaisia kriteereitä käytettiin valittaessa näitä vastaajia. Ja kuinka monta ihmistä tai organisaatiota täyttää kriteerin ja kuinka monta prosenttia näistä osallistuu tutkimuksiin. Nämä tulee kertoa siinä metodologia-osassa ennen kuin sitten se varsinainen tutkimus tehdään. Se kuvataan tarkasti, yksiselitteisesti, kuinka tämä tutkimus on tehty. Kaikki tulokset, jotka esitetään, että tulee olla tutkimustavoitteen mukaisia. Siellä aluksi johdannossa oli kerrottu nämä tutkimustavoitteet, päällimmäisenä tavoitteena oli tietysti tutkimuskysymykseen vastaaminen tai kysymyksiin vastaaminen. Ja semmoista yleistä informaatiota, kuten kiva tietää, että tämäkin asia ei tuloksen sisällytetä. Ei sitä kannata semmoista joutavaa juttua sinne laittaa. Kerran yksi kaveri tutallani, toi Lisurin näytös, siinä oli 450 sivua. se oli kerta kaikkiaan mahdoton juttu. Hän on lähtenyt, että on kiva tietää totakin ja totakin asiaa kirjoittaa. Hän kirjoitti kaiken maisemaan ja taivaan väliltä. No niin. On tärkeää myös selittää tuloksia, sillä tulosten esittäminen esimerkiksi pelkän taulukon avulla on liian steriiliä. Tämä on aika tavallista, että taulukoiden jälkeen on kaikennäköisiä kuvaajia ja grafiikkaa ja tämmöistä hyvin monenlaista. Ja mä usein kysyn ainakin siltä tutkijalta sitten siinä vastauksessani, että voiko näitä taulukoita tai näitä grafiikoita vähentää ja selittää nämä asiat tekstillä. Eli tutkija kyllä sitten myös ymmärtää se, kun mä kysyn näin vastauksessani, että mä olen ihmetellyt, että se kenties voisikin vähentää näitä kuvia, jotka vie paljon sivutilaa siellä lehdessä sitten, kun se on kuitenkin rajattu se määrä usein paljon, kun sitten saa olla. Niin yleensä tämmöinen, miten monta sanaa saa olla tämmöisessä artikkelissa, niin se vaihtelee hyvinkin paljon. Nykyään on tendenssinä ollut lyhyempiä papereita, mutta tavallinen on ollut 7000 sanaa. 7000 sanaa, joissakin lehdissä myös 8000 sanaa, mutta olen kuullut viime aikoina, että aika monen lehdet on muuttanut sen 6000 sanaan, että tämmöinen artikkelin pituus saisi olla. No sitten muuten yleiset löydökset mukaan lukien eri tekijöiden muuttujien väliset riippuvuudet ja yleistykset, jotka perustuvat tuloksiin. Ne on syytä selittää tekstinä. Teoreettisten tuloksen lisäksi esitetään tulosten merkitys käytännön kannalta, mikä on se praktikali tämmöisellä tutkimustuloksella. No sitten mennään siihen viimeiseen osioon, jota tuossa paperissa sitten on, niin johtopäätöksessä kerrataan joko väitteen tai ehdotuksen muodossa tutkimuksella saavutetut tulokset. Niin pitää yksiselitteisesti, ei laveita, mutta yksiselitteisesti selittää. Johtopäätöksikirjoitus on syytä olla myös vaatimaton. Sen takia juuri, että yleensä ne tutkimustulokset, niin ne on yleensä parhaimmillaan uusia hypoteeseja. Mulla oli tämmöinenkin paperi, eikä paljon aikaa sitten oli, niin kaverit, kiinalaiset, mä huomasin, että se on Kiinassa kirjoitettu, niin että tämän tutkimuksen perusteella kaikkien yritysjohtajien pitää tietää ja käyttäytyä niin ja niin. Eli hyvin vakavasti oltiin tiettyjä mieltä, kuten yritysjohtajien tulee käyttäytyä. Se ei suinkaan
On syytä olla semmoinen tietynlainen, tehdä ehdotuksia. Tämän tutkimuksen perusteella ehdotamme, tai näin osa. Muuten paperi kirjoitetaan aina monikkomuodossa sitten, että, tai yleisesti monikkomuodossa, että aika yksin kirjoittaa sitten, niin kirjoitetaan kuitenkin monikkomuodossa ne asiat. Johtopäätöksessä on tärkeää kertoa myös, kuinka tärkeänä tai relevantti tutkija pitää saavuttamien tuloksia. Ja tässäkin on syytä olla sitten tietyllä tavalla fiksu ja vaatimaton, että ei nyt kuitenkaan sanoa, että ei tällä tutkimuksella mitään virkaa, tietenkään sanotaan, mutta kuitenkin todetaan, että tutkimuksen mukaan näin ja näin, sitten kerrotaan niitä mahdollisia rajoittavia tekijöitä, miksi mitä olisi pitänyt paremmin, tätä ei voitu ottaa huomioon ja niin edespäin. No niin, tässä oli paperin rakenne. Kysymyksiä? Joo? Tuli yhtäkkiä mieleen vaan, että kuinka paljon tutkijan tulee itsestänsä kertoa tutkijana? Ei yhtään mitään. ei mitään sellaisia... En mä ole itse käyttänyt, enkä mä... Niin siellä on sitten semmoinen osio, usein semmoinen biografiosio, jossa kirjoitan sitten itsestään se, mitä mä olen se. Mutta sitten varsinaisessa tekstiosuudessa niin ei kerrota itsestään mitään, eikä kaveristakaan. Se on se bio-osuus sitten erikseen. Kaikissa lehdissä sitä ei ole, mutta joissakin kannattaa aina ottaa niitä sample, niitä paperiesimerkkejä, mitä siellä vaaditaan ja mitä siellä ohjeistetaan. Vaikka olisi joku sidonnaisuus jonnekin, niin sitä ei No joo, kyllä sitten jos hyvin lievästi sen sanoo, mutta mistään nimessä ei kannata korostaa, että mä olen nyt kuru tässä asiassa. Joo, sillä tavalla, jos on jotenkin sidoksissa, että voi todeta, että jos joku organisaatio, josta sä teet sen tutkimuksen ja saat itse tutkijana, niin sen kyllä voit mainita, että tässä ja tässä organisaatiossa, jossa tutkija itse toiminut. Eikä sanota, että minä, Matti, Maija Meikäläinen, olen siinä alussa. Siis siinä paperissa ei saa näkyä se, kuka on tämän paperin kirjoittaja. Usein, varsin usein itse asiassa, voi arvata sen kyllä kuka tämän paperin on kirjoittanut. Jos siellä on esimerkiksi sivullinen referenssilistassa Kai Koskisia, niin on arvattavasti, että Kai Koskinen on kirjoittanut tämän paperin. Ja muutenkin kyllä... Se on usein arvattavissa kyllä. Ainakin minä, en tiedä, onko minun arvaukseni aina mennyt oikein, mutta kuvittelen ainakin niin. No niin, kukaan teistä ja meistä ei opi kirjoittamaan artikkelia tekemättä ensin virheitä. Ja tämmöinen tutkimuksen tekeminen ja tutkimustulosten julkaisemista opitaan yrityksen ja erehdyksen kautta. Mä muistan hyvin yhden illan, silloin olin duunissa täällä ja tuolla kolmannessa kerroksessa ja lähetin sitten Amerikkaan innokkaana yhden artikkelin ja lähdin pakkasin tietokoneen ja menin kotiin vähän vanhakoivistolle ja siellä oli sitten vastauksena jo rieks. Se ei kestä 10 minuuttia, niin oli tulos jo valmiina. Ei kannata masentua tästä. Eli tekemällä ja kirjoittamalla niin oppiminen on keino tulla tutkijaksi, joka saa juttunsa julkaistuksi. Kirjoitatte, eikä kannata masentua siitä, ei homma onnistu. Kyllä se pikkuhiljaa rupeaa sitten onnistumaan. No niin, ei teoria. Niin kuin totesin jo, että tämä, että ei ole teoriaosuutta lainkaan tai joka sitten se on varsin vaatimaton, on merkittävä syy hylätä paperi. Siis usein liittyvä ongelma minulle lähetetyssä paperissa on hylkäämisen perusta, että missä ole kunnollista teoriaosuutta. Teoria kuvaa tutkittavia muuttujia sitä, kuinka ne ovat suhteessa toisiinsa. Ja miksi se puuttuu? Se johtuu siitä, että se on niin vaikeaa. Se on niin työlästä. Paljon helpompaa on kerätä tämä empiria-osuus ja tehdä sitä tilastollinen analyysi ja saada tulokset, mutta ettei kuitenkaan mitään teoriaa, mikä liittyy tähän. Eli teoria sellaista, miksi jokin asia on juuri niin kuin se on. Mutta teoria ei kuitenkaan tarvitse olla mitenkään moni, mutta se on usein varsin simppeliä.
datan keruu sinänsä ja datan analyysi ovat tärkeitä, mutta data ei voida tulkita ymmärtämättä teoriaa. Teoria antaa datalle sen tietynlaisen tarkoituksen. Kuitenkin usein paperista puuttuu kundillinen teoria. Se on varsinkin sellaiset tutkijat, jotka ovat tutkimusuransa alkutaipaleella vielä, niin se. Ja kuitenkin tämmöinen referille aina lehti kertoo, että pitää olla kannustavaa. Pitää löytää ensin aina siihen raporttiin ne hyvät kohdat. Mutta jos ei kerta kaikkiaan ole mitään hyvää sanottavaa tästä jutusta, niin sellaista. Mä kiitän, että olette mieleen kiinnostunut tästä aiheesta. Että se oli hyvä asia, että olette kiinnostunut. Ja jatkakaa samalla tavalla vaan. No sitten tämä ristiriita käsitteiden ja niiden mittaamisen välillä. Teoriassa siis tutkija selostaa tutkimuksen kannalta keskeisiä käsitteitä, mutta sitten hän mittaakin ihan jotakin muuta. Hän kertoo näistä käsitteistä. Esimerkiksi sairaalatoimintojen kompleksisuutta saatetaan mitata vuodepaikkojen määrällä. Kompleksisuutta mitata vuodepaikkojen määrällä. Vuodepaikkojen määrällä voidaan kuitenkin mitata sairaalan suuruutta, joka tosi voi olla merkki toimintojen kompleksisuudesta. Sillä pitää suuruutta, ei kompleksisuutta. Siis tarvitaan ehdottomasti selostus, miksi vuodepaikkojen määrä vaikuttaa toimintojen kompleksisuuteen. Jos näin todetaan, että se on suuri sairaala, niin ei se ole sen takia kompleksinen, vaan minkä takia, tai sen pitää selittää se, minkä takia se on juuri sen takia kompleksinen. Ja tämä sitten käsitteen analysoidaan hyvin puutteellisesti. Tutkija tuo esitä käsitteitä ilman, että hän selostaa niiden merkitystä. Tämä on helppo, kun kirjoja lukee tämmöinen ja tämmöinen käsitettä, mutta sitten ei kuitenkaan selitetä, mitä tämä tarkoittaa, mitä tämä merkitsee. Tai sitten vaikka jotakin käsitettä onkin selostettu jossakin aikaisemmassa paperissa, johon tutkija viittaa siihen. On hänen siitä huolimatta selostettava käyttämänsä käsitettä. Ei riitä se, että mä viittaan johonkin aikaisempaan tutkimukseen, siellä on sanottu näin ja näin. On syytä myös lisätä siihen jotakin, kuinka se liittyy nimenomaan tähän tutkimukseen. Esimerkiksi, tai varsin erityisesti niin tuotantotalouden paperissa tietyillä käsitteillä on useita merkityksiä, useita erilaisia merkityksiä, ja sen takia refereekin esimerkiksi saattaa ymmärtää tämän käsitteen aivan toisenlaisin kuin mitä on tutkija tarkoittanut. Sen takia on syytä selostaa se, mitä hän ymmärtää tällä tietyllä käsitteellä. Sitten tämä metodologian kuvauksesta tutkijan pitää selostaa tutkimuksen kulku. Kuinka se on tapahtunut? Yksinkertaiset asiat, kuten näytteen koko, kuinka moni on vastannut kyselyyn, esimerkkikyselyyn, hajonta ja niin edes. Kertovat lukijoilla paljon tutkimuksen syvyydestä, kuinka hyvin, kuinka laaja, kuinka kattava, kuinka luotettavaksi tämmöinen tutkimuksista voidaan luokitella. Jos tutkija haastattelee 3 eri toimialalta 20 johtajaa, niin on tutkijan selostettava syy, miksi haastattelun tutkimus tehtiin juuri näin. Miksei haastateltu 10 tutkijaa ainoastaan tai 20-30 tutkijaa ja niin edespäin. On syytä kertoa, miksi mä valitsin juuri tämän, perustella sitä asiaa. Niin kuin tuossa totesinkin jo aikaisemmin, erään Suomen Akatemian tutkijan, tähän oli johtaja, mukaan on hyvin suomalainen piirre tehdä huonoja metodologiakuvauksia. Ja niitä on hyviä katsotelluista lehdistä, miten on niitä tehty. Siellä löytyy kyllä tosi hyviäkin. No sitten teidän paperissa saattaa yksittäiset ne sektiot, kappaleet olla ihan hyviä, kunnollisia, mutta ne on väärässä järjestyksessä. Tai niitä ei ole sidottu toisessa siten, että paperi olisi ehjä kokonaisuus. Esimerkiksi voidaan jotain käsitettä käyttää paperissa ennen kuin on määritelty sitä käsitettä. Tämmöinen paperi oli mulla 2 vuotta sitten, niin kaveri kertoi jo syvällisesti piilevän tiedon, siis hiljaisen tiedon käytöstä. Sitten vasta paljon myöhemmin hän määritteli, mitä tarkoitetaan hiljaisella tiedolla. Ensin pitää määritellä käsite ja vasta sen jälkeen sitten käyttää sitä.
Tämä on hyvin tyypillinen ongelma, että ensin ruvetaan käsittelemään asiaa pitkälle ja sen jälkeen myöhemmin ruvetaan määrittelemään sitä, mitä se käsite oikeastaan on. Johdanto osalta ei selvitä riittävästi sitä, mikä asiasta jo tiedetään. Siitä tulee taas eteen sen, että pitää olla aika lailla hyvin lukenut se oman alueensa. Olko se alue sitten hyvin suppea, niin kuitenkin siitä pitää tietää hyvin paljon jo ja kertoa sitten, mitä tästä asiasta tiedetään. Eli johdanto-osasto ei käy selville, mitä puutetta paperi pyrkii poistamaan. Eli tiedetään tässä ja tässä ja tässä, mutta tässä ei tiedetä tätä ja tätä kohtaa. Ja näin on, että tämä tutkimus tehdään sitä varten, täyttääkseni tämän aukon. Johtopäätöksen tekeminen vaikea, jos ei tiukasti tiedetä, mitä aukkoja tutkimuksellaan pyrkii täyttämään. Siis se problem formulation, josta mainitsin, siis se ongelman kuvaus ja se tiukka tutkimuskysymys ovat tärkeitä, kun ne johdattavat siihen, että siihen on sitten pakko vastata siihen kysymykseen myöskin. Sitten on tämmöinen amatöörimainen tyyli ja sävy, tekstityyli ja sävy voivat viestiä, että tutkija ei tunne riittävästi asiaa, jota hän kirjoittaa. Esimerkkinä, että runsaat alleviivaukset tai huutomerkit ja kertovat korostuksista, joita tavanomainen lukija ei enää tarvitse. Se vaan kertoo siitä, että tämä haluaa tuoda itseään esille. Se on näin ja se on näin ja ehdottomasti näin. No, se kertoo siitä, että tutkija on aloitteleva kirjoittaja. Ei siinä mitään. On aloitteleva kirjoittaja ja ongelmia on. Se kaikki ymmärtää. Mutta silloin, jos on muuten hyvä tämän paperi ja idea on hyvä, niin kyllä referee silloin suosittelee, että tätä paperia ei hyväksytä sellaisenaan, vaan siihen on tehtävä näitä ja näitä ja näitä muutoksia. Ja se on hyvä, siitä jatkaa eteenpäin. Eikä sekään, jos tulee hylkääminen, ei kannata sitä aihetta jättää missä nimessä, pitää parannella sitä niiden refereiden kommenttejen perusteella ja pyrkiä johonkin toiseen lehteen. Aloittelevan tutkijan ei siis ole syytä aliarvioida kirjallisuudessa olevaa tietoa. Eli pitää pitäytyä siihen, mitä asiasta jo tiedetään. Olemassa olevan tiedon kritisoiminen on kuitenkin varsin helppoa ja siihen sortuu helposti. Parempi olisi kuitenkin rakentaa uutta tietoa olemassa olevan tiedon pohjalta kuin kumota täysin olemassa oleva tieto. No sitten se, että paperi on hyvä, mutta lehti, jota sitä tyrkytetään, ei ole aiheesta kiinnostunut. Tällaisia tapauksia löytyy joitakin aina, että ei paperi kerro lainkaan siitä asiasta, mistä lehti on kiinnostunut, mistä lehden lukijat ovat kiinnostuneita. Se tarkoittaa sitä, että tutkija ei ole tutustunut siihen, minkälainen lehti tämä on, ja siellä usein sanotaan, että ketä on mahdolliset lukijat ja minkälaisia juttuja kaivataan tässä. Tulosta lehtiä näytekappaletta nähdäksesi, mitä ja millä tyylillä niissä kirjoitetaan. No niin, se mitä sitten nämä reviewerit kiinnittävät huomiota, on se tietynlainen omaperäisyys. Ei kannata kopioida. Tai tämä on aika tavallista se, että joku guru on sanonut näin ja se otetaan copy-paste-metodilla, niin otetaan tarkalla sitten siihen omaan tekstiin ja sitten sitä jatketaan jollain muulla. Ja tässä on löydy sellaista jouhevuusta, logiikkaa. Se on sellaista hyvin kömpelöä, kapulamaista se. Jos otetaan suoraan lainaus ja sen jälkeen sitten jatketaan jollain omalla jutulla ja siitä totetaan, että miten nämä riippuu nyt toinen toista, tai ne riippuu hyvin heikosti. No se sitten, että mikä tämmöiselle jutun kontribuutio on sitten usein lehdissä, on, kun review vastaan, niin tämmöisiä originality, alkuperäisyys, miten review näkee sen, että mitä hyötyä tässä lehden lukijoilla on. Eli mikä on sen lehden tai sen jutun kontribuutio niin tieteellisessä mielessä kuin käytännössäkin mielessä. Referenssit, älä unohda tunnettuja guruja, viittaukset tekstissä ja referenssilistassa täytyy olla samoja. Se on yllättävän yleistä se, että
että tekstissä on joku nimi mainittu, sitä ei löydy referenssilistassa. Referenssilistassa on taas nimiä, mutta sitä ei löydy tekstissä. Niin se on yllättävän yleistä. Yllättävän yleistä on myös se, että ehti edellyttää, että nimet ovat aakkosjärjestyksessä, niin siellä ei usein on niitä virheitä, ne eivät ole aakkosjärjestyksessä. Olen ainakin tarkkana kaverina, niin kiinnitän huomiota. Ja myös sitten mä teen tämmöisiä, jos siellä on tämmöisiä yleisiä tunnettuja nimiä, niin mä en niitä yleensä tarkastan, että onko ne juuri sanoneet näin, kun väitetään. Mutta mä teen pari kolme semmoista pistokoetta usein sinne jonkun vähemmän tunnetun tämmöisen kirjoittajan kohdalta. Ja tarkistan sen lehdestä sitten, että onko se tosiaankin tätä mieltä, jos mä alan niin kuin epäilemään, että onko tämä asia näin. No sitten esitystapa. Ei vahvennuksia, kursiivi on kuitenkin ollut, että esimerkiksi poldattuja kohtia, niin lehti nyt yleensä ei laita, vaan kursiivi on kuitenkin ollut. Sitten tämä kieli. Kielihuolto on välttämättömyys. Se on kerta kaikkiaan välttämättömyys. Vaikka te tuntisitte olevanne hyviä englannin kielen taidossa, niin kuitenkin tämmöinen natiivin kielihuolto on ehdottomasti paikalla. Niitäkin sitten tässä on hyvin monenlaisia näitä kielihuoltajia. Sellaisia, jotka vaan katsovat tietyn virkkeet, onko siellä pilkut ja prepositiot ja tämmöiset artikkelit kohdallaan. Mutta myös sitten on se parempia, jotka katsovat, että onko tämä jouheva tämä teksti ja pyrkivät myös sitä parantelemaan. Ja katsovat myös sen sitten, että referenssilista ja sitten tämä teksti vastaavat toisiaan. Mä oon saanut niin kuin tästäkin talosta, se on review-prosessissa, mutta on pyydetty joskus apua multa, niin huomannut sen, että on kielihuollossa ollut, niin mä oon ihmetellyt, kuinka näin heikko kielihuolto on. On kyllä katsottu, että tietty virke on oikein, mutta ei ole sitten katsottu sen enempää, että onko semmoinen loogisuus, johtavuus siinä tekstin kulussa sitten. Hyvät kielihuoltajat tekevät myös sen jouhuustarkastuksen. Sitten nämä johtopäätökset siellä lopussa, niin ne eivät ole tekstin mun paperissa, joka kelpaa lehteen. Pitää kertoa hyvin selvästi, mitä tutkimuksessa tehdyt löydökset merkitsevät, niin tieteellisesti kuin käytännöllisesti. Tutkijan pitää myös kertoa, kuinka tulokset joko modifioivat olemassa teoriaa tai kuinka ne vahvistavat sitä. Totesin alussa, että uusi tieto kasvaa vanhan tiedon päällä. Eli kun väitöskirjankin tekee, niin usein siitä tulee uutta state of the art, niin se paranee. Mutta myös se on hyväksyttävää, että jos uudella metodilla päästään samaan tulokseen kuin joku vanha metodi, niin se vahvistaa sitä olemassa olevaa teoriaa. Sekin on ihan hyväksyttävää. Varsin usein johtopäätökset tehdään hätäisesti, koska tutkija on väsynyt tähän kertaväkisen jauhaamiseen ja haluaa päästä siitä eroon. Ja juuri tämä kohta, kun on hyvin tärkeä nämä johtopäätökset, niin jää vähälle huomiolle. Kuitenkin johtopäätökset ansaitsevat yhtä paljon huomiota kuin itse teoriaosuuskin. Eli kannattaa harkita, ja aloittelevan tutkijan kannattaa harkita tämmöistä väylää, että mennään ensin tämmöisen helposti päästävän konferenssi yhdessä kokeneen kirjoittajan kanssa, sitten vaativampi konferenssi yksin ja sitten vasta lehtiartikkeli. Tämä on jokaisen omakohtainen asia, mutta näin minusta se on semmoinen, että heti pistää tämmöisen kovatasoisen lehti ja sieltä tulee palupostissa jo riek, niin se masentaa helposti. Että kannattaa ottaa tämmöinen varovaisesti askeleita eteenpäin ja eteenpäin. Sitten niitä on paljon erilaisia kustantajia, hyvin joko tässä on ihan joitakin aineista, tämmöinen kuin Indusajo Publisher, sillä on hyvin paljon lehtiä, joista joihinkin on aika helppo päästä. Eli InDesignin lehdissä on paljon lehtiä ja jotkut lehdet on sellaisia, joihin on yllättävän helpostikin pääsee tämmöisellä vaatimattomallakin paperia. Sitten tämmöinen kuin Elsevier, se on maailman suurin tieteellisten julkaisujen kustantaja. Yksi lehti, International Project Management Journal, kuuluu siihen ja siihen mä olen paljon tehnyt review-lausuntoja ja itse monta juttua siellä kirjoittanut.
Sitten on tämä EMERA Group Publishing Limited, yksi maailman suurimmista tieteellisistä julkaisuista. Se on hyvin tyypillinen, tavallinen. Wiley, teknologian lääketieteellisen erikoisen kustantaja. Nyt on myös hyvin paljon muunlaisia juttuja. That's it.